maakuntauudistus etenee ja koko ajan julkisuudessa näyttää olevan enemmän kirjoittelua myös siitä, joka kuuluu TEM-palveluihin ja meidän kasvupalveluihin, eli yritys- ja työvoimapalveluihin ja siihen, että mikä on yksityisen ja julkisen suhde tämän uudistuksen jälkeen. Me tiedetään, että hallituksella on ollut se linjaus tässä ja meillä virkamiesvalmistelun lähtökohtana, että tilaaja ja tuottaminen erotetaan toisistaan ja siitä periaatteesta edelleen pidetään kiinni. Ja niin myös hallitus pitää kiinni siitä periaatteesta, että luotamme siihen, että palvelutarjonta jatkossa on yhä enemmän liiketoimintalähtöistä ja viranomaistoimintoja kevennetään niin paljon kuin tässä pystytään. On selvästi hankaluuksia ymmärtää se, että viranomaispalvelut sillä kun me tällä hetkellä se esimerkiksi työvoima- tai TE-keskuksissa tällä hetkellä nähdään, että se olisi kokonaan sellainen viranomaistoiminto, jota ei voisi pilkkoa osiin. Kyllä me lähdemme tässä omassa lainsäädännön kehittämisessä siitä, että se viranomaistehtävä, joka tämän uudistuksen myötä jää, niin on selvästi pienempi, mutta oikeudellisesti myös perusteltu osa. Mutta se loppu siitä prosessista voidaan siirtää hyvin perustein liiketoimintalähtöisiksi ja markkinoilla tuotettaviksi. Ja meillä on vakaa usko siihen, että tämän uudistuksen kautta niin pystymme luomaan sellaista palvelutarjontaa, joka pystyy nykyistä tehokkaammin tarjoamaan ne palvelut eri alueilla kuin tänä päivänä pelkästään julkisen puolen toimista.